bändi on perustettu alun perin 96 silloin nimellä Tricky Beans, ja musiikki oli siinä vaiheessa sellaista poppi, rocki, meteliä. Mutta omia biisejä kuitenkin alettiin tekemään heti melkeinpä alusta. Ja vuonna 97 oikeastaan, kun Stratovarius julkaisi Visionsinsa, niin sen jälkeen meidän musiikki alkoi saamaan vähän tämänhetkisiä vaikutteita. Elikkä alkoi tulla tästä metallisävyystä hommaa ja soitettiin Stratovariuksen jotain kappaleita. Ja tietenkin sitten oma säveltäminen sai siitä vaikutteita. Ja tässä ollaan sitten 99 alussa, tammikuussa, tasan vuosi sitten itse asiassa, mentiin studioon ja tehtiin meidän viimeisin demo, jonka sitten hyvä ystävämme lähetti Spine Farmille ajatellen, että ehkä sitä kiinnostuisi joku, ja näin sinä sitten kävi. Ja sieltä otettiin Spine Farmilta sitten yhteyttä, ja ne halusi heti ruveta tekemään levyä. Ei ole niin kuin tämä ensimmäisen levyn suhteen ei ole mitään paineita. Mä luulen, että kaikki paineet on hyvin pitkälti sitten seuraavalla levyllä, joka jossain vaiheessa sitten tehdään. Niin, mutta siihen tulee paineita sitten sitä enemmän, mitä paremmin tulee menestymään sitten ulkomailla. Te olette lähdössä nyt Stratovariuksen kanssa 6 viikon Euroopan kiertueelle. Onko tämä semmoinen unelmien täyttymys? No täytyy kyllä sanoa, että siinä vaiheessa, kun alettiin soittamaan tämän tyylistä musiikkia, niin sitä aina haaveiltiin, että olisi se mahtavaa, kun pääsisi edes Stratojen lämpäriksi johonkin Oulun keikalle tai tällaiselle. Ei nyt tietenkään ollut millään tapaa realistista haaveilua, mutta kyllä tämä on niin unelmien täyttymys, täytyy sanoa. Voisiko tätä kelle tahansa bändille? Onhan meillä erilaista musiikkia. Meillä kaikki ei ole tuku-tuku-tuku-tuku-osastoa. Meillä on omia kappaleita. Ollaan parempia kuin me, perkele. Se, että me kukana tätä hevijumalta, johtuu siitä, että kukaan ei ole ehtinyt kasvattaa meillä tukkaa. Kyllä hyvällä alulla on kuitenkin. Mutta kyllä imago totta kai on tärkeä, mutta mä luulen, että mulle ei nahkahousuja saa jalkaa. Ei sitten niin millään. Saapa nähdä me joku syömään tietenkin sanan joku kaunis päivä, mutta kyllä imago totta kai on tärkeä tällaiselle musiikille, mutta me yritetään tässä pikkuhiljaa rakennella omaa. Että ei kopioida suoraan jotain Stratovariuksen tai silkkipaitaa ja nahkahousua jalkaa. Ei. Tees, onko levyyhtiön puolelta tullut semmoista imagollista, että pitäisi esimerkiksi vetästä sukkahousut jalkaan ja alkaa kasvattaa sarvia päähän? Ei, no ainoa vaan, että ei mitään hankkijalippista ja muumipaitaa päälle, kun lähtee jotakin haastattelua antamaan ja keikalle. Että heavy meininki pitää olla, että ei mitään muuta ihmeitä, ei ole vaatineet eikä mitään tällaista. Bändin tulevaisuus. Ei ole kyllä ihan oikeasti voinut miettiä vielä kovin pitkälle että ensi kesään, kun selvitää hengissä, niin hyvä. Mutta jos tämän muutaman levyn saisi aikaiseksi ja mulla on haaveena saa kultalevy, mulla on huoneessa ihminen, Kaapa tässä nyt jatketaan, mulla on vielä nuoria kavereita ja hevillä linjalla kuitenkin.